Joo, tosiaan mennään johonkin mettään rämpimään, niin sieltä pian klippiä. Joo, nyt tultiin kebabille ja ei oo vielä ruuat tullut. Mä kuvaan sit kun tulee. Joo, no niin, ruuat saapunut. Vähän läskeili tässä ja ei syömään jo tästä tosta, niin sori sit tyypeille. Joo, nyt oltais syöty ruuat ja tässä oli maksaja. Ja bomboglaat. Mikäs oli TikTokki? En muista. Oota. Veke, nukkuva emoji ja musta syömäläsi emoji. Noniin. Enkä seuraa. Näihin tunnelmiin. Joo, tämän päivän pyörä Trek Fuel EX5, toi Santa Cruz Heckleri, ainakin ChatGPT mukaan. Sitten toinen Trek Fuel EX5 ja Fuel EX8 meikäläisen pyörä, joo. Joo, no niin. Nyt mennään etsiä kirkolta vähän spotteja. Löytyisikö tässä ainakin pitäisi olla jotain. Joo, tultiin hakemaan vähän spotteja, jos löytyisi täältä kalliolta. No niin, kuka menee? Mä. Joo, lähdetään Lidliin päin. Joo, päästy Lidlillä. Käydään hakemaan jotkut äppöset sieltä ja jatketaan matkaa. Joo, sitä olisi melkoiset safkat haettu, joo. Turpa kiinni nyt. Niin, mennään ton pump trackille vähän etsiä spotteja. Katsotaan tuleeko sieltä video. Siirrät se sitten.